vanhimpia poikajunioreiden finaalissa. Varmasti tuttu näkyy myös tulevalla F-liigakaudella ja TPS 327 tekee ensimmäisen maalin ja maalin tekijänä Miko Kailiala, joka Niemelän syötöstä karat sisään maaliessa. Ei ole kuin makuupaikka yleensä, mutta nyt pääsee Kailiala. TPS saa pallon ristoon ja näin. 2-0. Loistava karvaus siitä TPS:ltä ja valkopaitainen joukkue pääsee puttaamaan. Laadukas maalintekopaikka Kailiala yrittää pelata siitä, mutta tällä kertaa ei mene aivan omilleen, mutta juuri kun puhuttu Petteri Streksestä, niin Kailiala pelaa keskustaa ja ykkösellä ja kaunis laukaus. Ja TPS 3-0 johtaa ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Eklundkin näköjään otettu Erviltä pelille ja no, näitähän sattuu. Sieltä sitten toinen maailmanluokan maalieduspelaaja Janne Hoikkanen ja siirtää takatolppaa kohti, valitettavasti tällä kertaa ohi maali. Siinä ei Fälden saanut näppejä väliin ollenkaan. Semmonen! Pukukoppi maali, rystylääkäri, Olli Laine ja peli 5-0.